Jostain syystä voitko sä nyt puhua Vesa-Matti Loiri äänellä tässä samalla? No Juhana kutsui jostain syystä mut sinne koeäänityksiin ja sitten mä menin ja sanoin, että mitä helvetissä sä tiesit, että mä... Kun mä niin kuin teen tätä, kun mä oon pitkään aikaa tehnyt, kun musta on ollut vähän väsynyt juttu, että en mä jaksa sitä ihan joka juhlista tehdä. Niin sit Juhana oli, mikä juttu, ja sit mä aloin, mähän aloin tulkitsemaan totta kai. Niin se oli aika nopeasti menoa sitten.